ei keskity niinkään maailman parannukseen, vaan ensin puolueen parannukseen, eiköhän sieltä sitten se maailmakin muutu parempaan suuntaan. Eli mulla on kolme teesiä, joista ensimmäinen on se, että vihreiden pitää kasvaa. Meillä pitää olla enemmän kansanedustajia ja kaupunginvaltuutettuja, että me voidaan muuttaa asioita ympäristöpolitiikassa, sosiaalipolitiikassa ja talouspolitiikassa. Konkreettisia keinoja tähän on jäsenhankintakoordinaattori, teemakampanjat, enemmän mielekästä tekemistä meidän aktiiveille ja ennen kaikkea sitten se, että tekisimme asioita ammattimaisemmin. Eli meidän pitää paremmin viestiä siitä, mitä me tehdään. Me tehdään hienoja asioita tällä hetkellä, mutta kukaan ei tiedä siitä. Meidän pitää hyödyntää enemmän omaa tutkimusta siinä, mitä me tehdään. Meidän pitää kysyä täälläkin vantaalaisilta, että mikä kaupungissa mättää ja miten vihreät voisivat siinä teitä auttaa. Se, että tehdään asioita ammattimaisemmin, ei tarkoita sitä, etteikö voisi olla myös kivaa. Ja kolmas mun teesi on se, että meidän toiminnan pitäisi olla avoimempaa ja demokraattisempaa. Meidän pitäisi tehdä enemmän jäsenäänestyksiä myös politiikasta. Meidän pitäisi esimerkiksi äänestää siitä, että olemmeko oikeasti ydinvoimaa vastaan vai emme. Meidän pitäisi myös jakaa enemmän tietoa siitä, mitä eduskunnassa tehdään, mitä valtuustoryhmissä tehdään, jotta meidän jäsenet olisivat motivoituneempia tähän työhön. Ja siksi toivon, että nyt valitaan jatkokaudelle puolueen varapuheenjohtajaksi. Selvä. Touko Aalto esittää kysymyksen koskien.